Mä oon Eero. Mä ajattelin tänään kertoa teille vähän, minkälaista mun oli vaihtaa täältä Nokian lukiosta Valmaan. Vaikka nämä kaksi rakennusta ei olekaan kauhean kaukana toisistaan maantieteellisesti, niin on syytä muistaa, että joka ikiselle ihmiselle tämmöiset asiat on täysin subjektiivisia. Kaikki kokee nämä eri lailla. Toisille on helpompaa, toisille hankalampaa. Mun matkalla oli myös vastoinkäymisiä. Se, mistä mun matka oikeastaan edes alkoi, oli se, miten mä väsyin lukion käyntiin vuoden 2020 lopulla. Lukio oli mulle yksinkertaisesti liian raskasta. Se ei ollut mulle se oikea juttu ainakaan tässä elämäntilanteessa. Sen jälkeen kun mä tajusin, että mä en enää jaksa lukiota enempää, mun päässä pyöri vain yksi kysymys. Mitä nyt? Mä sitten päätin tässä kohtaa turvautua opiskelijahuollon apuun ja mä soitin kuraattorille ja opolle ja kysyn, että mitä mä voin tehdä? Mitä nyt? Miten mä pääsen eteenpäin? Ja heidän kanssa yhteistyöllä mä sitten lähtin pikkuhiljaa purkamaan tätä kysymysmerkkiä, kunnes se selkeytyi semmoiseksi yhdeksi ratkaisuksi. Mä en halunnut jäädä tyhjän päälle kouluttomaksi ja työttömäksi. Ja mulla ei ollut realistisia voimavaroja eikä oikein mielenkiintoa käydä pelkästään töissä siinä kohtaa. Joten mä sitten päätin, että ehkä olisi parasta keksiä joku koulu tähän väliajalle. Mä olisin halunnut hakea Mediapolikselle aluksi, mutta sinne ei ollut jatkuvaa hakua, joten mun piti tehdä jotain tähän kevääseen asti. Ja sitten me mietittiin asiaa opon ja kuraattorin kanssa ja päädyttiin siihen, että mä tuun katsoa, olisiko tää Valma mun juttu. Hei, pst. Jos et vielä tiedä, mikä on Valma, ei hätää, mä kerron sulle. Elikkä Valma on ammatilliseen koulutukseen valmentama koulutus. Ja tänne voi tulla esimerkiksi ysiltä, jos et tiedä, minne oot hakenut. Tai eikö siis, jos et tiedä, mihin haluaisit hakea. Ja jos sulla ei mennyt ysiluokka tai koko yläaste ihan purkkiin, niin voit tulla tänne korottamaan arvosanoja tai sitten miettimään sitä, että minne sä ihan oikeasti haluaisit hakea. Tätä voi myös saada lisäpisteitä yhteishaussa. Me ollaan nyt geograafisesti saavuttu tänne Valmalle, mutta me ollaan vasta siinä kohtaa tätä mun tarinaa, kun mä tulin tänne tutustumaan. Joskus, muistaakseni joulukuussa 2020. Mua haastatteli silloin Pirjo, eli opo, ja sitten Tuula, kuka oli mun ryhmän ohjaaja. Me sitten yhdessä, minä, Pirjo ja Tuula, funtsittiin, että olisiko Valmalla mulle jotain annettavaa. Ja olisiko mulla Valmalle jotain annettavaa. Ja sitten me päädyttiin siihen, että todennäköisesti, että katsotaan. Ja ainakaan mä en jää tyhjän päälle ja ne saa uuden oppilaan. Sinänsä plus plus. No, tässä kohtaa mulla oli tiedossa, milloin mä aloitan Valmalla. Mä olin hyvin skeptinen siitä, että minkälainen kokemus tää tulee olemaan. Ja tiettähän kaikki amisteriotypiat sun muut, niin en odottanut kauhean paljon. Valehtelematta ne tehtävät, mitä me tehtiin täällä Valmassa, ei aina ollut ihan mun lemppareita, eikä aivan niin kuin hirveän korkealaatuisiakaan. Tuntui välillä vähän yläasteelta, mutta se oli paljon parempaa kuin se, että mä olisin jäänyt yksin kotiin. Ja se, että mä pinnistin niiden läpi, kasvatti mua ihmisenä. Mä todennäköisesti tuun pärjäämään työelämässä paremmin sen takia, että mä pinnistin vähän ärsyttävien asioiden läpi. Ja sen lisäksi, että täällä tehtiin tommosia laidasta laitaan vähän satunnaisia testejä ja eri aineiden monisteita ja harjoituksia, niin mä pääsin tekemään
niitä yhteisiä tutkinnon osia, mitä mä en ollut vielä lukiossa suorittanut. Eli niin kun, niille, jotka ei tiedä, niin nämä on niin kun yleissivistäviä aineita. Ja mun tavoite on vieläkin päästä sinne Mediapolikselle. Ja nyt mä oon tehnyt joka ikisen yhteisen tutkinnon osan, joten mun ei tarvi siellä Mediapoliksella tehdä yhtään yleissivistäviä kursseja enää, mikä on mun mielestä aivan mahtavaa. Mä pääsen siellä keskittymään just siihen, mistä mä tykkään, eli tähän. Tähän lopuksi mä haluaisin vielä sanoa, että mitä mulla oikeastaan jäi käteen täältä Valmalta. No sain täällä ihan älyttömästi tietoa siitä, miten haetaan töitä tai miten haetaan kouluun opiskelemaan johonkin. Ja mistä mä tiedän, mikä on mulle oikea ala. Ja se on mulle tosi arvokasta. Mä sain myös kohdata semmosia päivittäisiä rasitteita ja semmosia sosiaalisia tilanteita, mitkä pakotti mua kasvamaan johonkin suuntaan. Vaikka nämä ei ollutkaan kivoja kokemuksia, niin ne silti toi mulle jotain uutta. Ne opetti mua johonkin suuntaan. Ja mä täällä Valmalla sain myös koulukokemuksen, joka ei ollut kamala. Mä oikeesti pystyin tykkäämään koulussa käymisestä. Mä en ikinä joutunut miettimään kahta kertaa, että tuunko mä kouluun, vaikka mä oon myöhässä. Tietenkään niin kun myöhässä oleminen tai myöhästely ei ole hyvä asia, mutta mun mielestä se opettaa paljon paremmin se, että sä saat tulla kouluun myöhässä, kuin se, että sulta laitetaan ovi kiinni nenä edestä ja sä et saa mennä enää sinne luokkaan. Ja täällä musta tuntuu siltä, että mä olin tervetullut, vaikka mulla olisi ollut sit ihan hirveä päivä, vaikka mä olisin nukkunut pommiin tai mitä nyt ikinä olisikaan tapahtunut, niin mä aina sain tulla kouluun ja mä sitten jatkoin siitä, mihin olin jäänyt. Tää on varmaan jokaiselle oma koulu. Tai jokaisen oma koulu silleen, että täällä ei ole yhtä isoa opetussuunnitelmaa kaikille, vaan täällä on yksilölliset opetussuunnitelmat, jotka räätälöidään palvelemaan juuri sun tarpeita. Ja viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, mä tapasin täällä aivan ihania ihmisiä. Suurin osa henkilökunnasta on aivan mahtavaa porukkaa. Tosi monet niistä oikeasti tuntu tykkäävän työstänsä ja haluaa auttaa ja kun tarvii apua, niin sitä kanssa sai. Ja myös niin kuin mun luokkakaverit, vaikka mä en kovin moneen tutustunutkaan kovin hyvin, niin ne kehän tutustuin, niin vaikuttaa ihan mahtavilta ihmisiltä ja niin kuin, tämä oli hyvä kokemus. Kiitos.